Tultiin taas Fiiotin työmaalle ja se mitä viime kerralla jäi kesken, niin pääasiassa tänään yritetään katsoa se öljynpainevalo, mikä siinä on vikana ja hyttyykö se tai niin poispäin. Ja siihen oli yksi kommentti, että sieltä olisi johto irti, katsotaanpa löydänkö mä sen, en itse asiassa tiedä yhtään missä se on, mutta tutkitaan. Sitten pitää katsoa, että onko palannutta hehkua tai jotakin muuta vastaavaa. Ja tosi paljon kiitoksia kaikille kommentoille. Siis monikin asia on nyt paljon selkeämpi jo mitä oli viimeksi, kun täällä olin. Toki aina mulla on se lopullinen päätös sitten siitä, että mitä mä tuolle teen. Ja ehdotuksia on tullut hyvin ja olen tosi otettu siitä, että olette laittaneet niitä ehdotuksia, mitä kannattaa tehdä. Ja eipä siinä. Miepä alan tässä nyt ekana katsoa sitä, että saammeko me nuo öljynpainevalo syttyy, jos saadaan se syttyyn, niin käytetään moottori kuumaksi, katsotaan vaikuttaako mitään, lähteekö se härmäjuus käveilen, todennäköisesti ei lähe, eli se vaatii sitä huuhtelua. Ja sitten olisi tarkoitus, että pestään tämä. Katsotaan, että minkälainen tätä löytyy se oikea pohjaväri sitten. Olisihan se kivempi, kun saisi sillä lailla puhtaaksi, niin ei olisi mitään ylimääräisiä sammaleita mukana. Niin katsotaan, millainen lopputulos siihen saadaan ja ei mitään muut. Aletaan touhua. No niin, eli nyt kun täällä ollaan tällä rattorissa, niin yksi kommentoija kertoikin, että öljynpainevalo on tämä latauksen merkkivalo alle ja se ei tosiaan palaa nyt. Niin tämä sitä täytyy nyt alkaa tutkia, että miksi se ei palaa. Niin kuin eräs kommentoija sanoi, että miksi et nosta koko kylkipeltiä pois, niin hyvä kysymys. Nyt nostettiin. Se on sitten varmaan tämä, koska tästähän puuttuu aivan selvästi jotakin. Ja se on tässä. Kattoskaa perkele. Meillä on öljynpainevalo. Tämä olikin helpompi korjaus kuin mitä mä osasin ikinä kuvitella. Eli jumalattomat kiitokset kommentoijalle. Tämä oli kyllä helpoin korjaus tähän mennessä, mitä olisi voinut kuvitella. Mutta eipä mitään, pannapa nyt hiivatti käyntiin. Ja tosiaan tunteja alkoi 6043. Ja niitä ei oikeasti ole tuon enempää. Joo, ja öljynpainevalokin sammusi. Aivan mahtavaa, aivan mahtavaa. Oikeastaan nyt sitten voitaisiin tehdä niin, että annetaanpa tämä käydä tässä lämpimäksi. Ja testataanpa kaikki valot, että pelaako valot niin kuin miten kuuluu pelata. Ja pitääkö käydä hehkujaosta ja niin poispäin. Ajovalot. Eikö tää on vissi parkki? Ajovalot. Kato perhän ajovalotkin pellot. Sekin on aivan loistava juttu. Sitten luotamien tie mikä tuu on. Muista ei osaa sanoa. Tupakaan sytyytin. Nuoppellaan. Työvaloille pitäisi vielä keksiä, että mistä nuo työvalot saa pää. Täällä näkyy oleva lämpötila puha. Puhaltimista ei tapahdu mitään. Pyyhkiästä ei tapahdu. Vähän tohoimii, etuolosi pyyhkiä pellaa.
Taitaa olla tuo pissapoi. Itse tapahdu mitään. Tämä on vissiin lämpötilansa. Ei tapahdu mitään. Käsijarrun merkkivalo. Ei tapahdu mitään. Parkki. Lyhyt. Pitki. Joo. No niin, älä huolta, tähän alkaa löytyä. Kuvia. Tuo puolen vilkku toimii. Tuokin puolen vilkku toimii. Eli meillä toimii melkein kaikki tässä, paitsi työvalot. Lämmökki nousee jo tuolla, että miepä sammutaan tämän ja... Joo, eli täällä on sulakkeet ja nämä näyttää, että kaikki on niinkö ehjänä, että ei sulakkeissa ainakaan tuon perusteella oo mitään. Sitten on vissi, miten tämä näkyykö nää äsken kamerassa, no johot tuolta, niin ne ei kyllä, ja kytkentä oli tosi huonot. Niin. Mutta tää on ilmeisesti työvaloille nämä kaksi. Ehkä. Mutta ne ei nyt pala. Ja puhali ei toimi. Pörmitätönsökö, joko on puhalin jumissa ja tai sitten tuo katkasi hajalla. Nyt kuitenkin tuo öljynpainevalopalla, me käytin tämän lämpimäksi ja minä olen virittelenut pesuvehke, niillä mä katson tuo pesu ja minä sillä aikaa funtsin tuota valohomma, että missä voisi olla vika tai onko siinä vikkaa yleensäkin. Niin niin semmoista. Niin, mutta aletaanpa valmistella tätä pesua, niin näkis vähän, että mitä tuolta alta löytyy sitten. Thank you.
in this life, gone live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Doing no cap. Only got one piece, better go with it. Cash in the back. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me. Ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact. Give me one shot and I'll never get the phone back. I'm sick of being cautious. I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's name, call the shoppers. I'll be hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the back. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cash. If I want to, you better go live it up. Cash in the back. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. Joo, kyllähän tämä tästä kummasti ohjistu täältä alkaa oikein verkinäytyä alta. Mulla vähän on pesu vielä kesken, mutta tuolla loppuu akuut noista vehkeistä. Niin minäpä jatkan tuolta, ehkä näkee vähän parhaiten tuota eroa, että mikä se on, kun se saa pestyä. Niin, mä jatkan pesua. Kiitos teille kattelusta. Ja tältä videolta niin tosiaan öljynpainevaloa alkoi pellaa. Käytin moottorin kuumaksi. Miepä näytä mitä tapahtuu öljy. Joo, otetaan päiväjätikko tuolta. Noin. Kattokapa minkä väristä öljy. Eli putsasin sen. Ja näin. Täysin kirkkana öljy. Eli voi sanoa, että kylläpä kivi vyörähti sydämeltä ja tämän seurauksena nyt niin en mä ala mitään huuhteluja tekee. Eli todennäköisesti nyt kävi niin, että siellä kun oli sitä vettä, kun se kävi kuumaksi, se vesi pääsi höyrystyyn pois sieltä. Ja öljy näyttää sen takia sitten puhtaalle. Eli se edellisen videon öljynvaihon jälkeen niin mä oon tehnyt mitään muuta kuin öljynpainevaloon sai pellaa, niin me käytiin sen vaan kuumaksi tämän koneen ja that's it. Ihmeitä tapahtuu. Ja ei mitään. Kiitos kun katsoit videon ja hitsi hienoa, että jos painat peukkua ja tykätä saa ja jakkaa saa ja tilatakin saa, niin se on mulle hyvää. Ja ei mitään muuta. Ei sokko peikun keiku ja palataanpa taas etuvalo eli etutyövalojen korjausvideolla varmaan aiheeseen. Että niin kuin tältä videolta näitä, niin johotukset on mitä on ja pitää vähän selvitellä, että mitä siellä. Mutta semmoista. No niin, ei sokko heiku keiku.